No niin, onneksi olkoon hienon semifinaalin voitosta. Mitäs päällimmäiset mietteet pelistä? Mille tuntui pelata? Peli tuntui nyt paremmalta kuin viime vuonna, että oli paljon helpompi pelata ja pää kesti paremmin. Nyt aloit olla jo konkari. Niin. Kyllä. Mitäs olosuhteet muuten? Minkälainen tuo areena on sun mielestä? Se on ihan hyvä. Ehkä voisi olla enemmän vähän pelavalosuutta, mutta kyllä se on ihan hyvä pelata. Se on ihan loistava. Mitäs kuinka kauan sä oot kilpailut poolissa? Miten lähdet nyt sitten valmistautumaan tiukkaan finaaliin? Kyllä mä lähden nyt vaan ihan syömään. Syömään vaan, hyvä. Tsemppiä finaaliin sinulle. Kiitoksia. Kiitos.